No niin, nyt tää video käy jo. No niin, nyt pistetään merihevonen pelastus. Meneekö vedet sisään vai ei? Hei, sulla on kaikki hyvin kiinni. No, tästä. Onko läpi jo? Ei ole. Mut kylmyys tuntuu vähän jaloista. Ei pahasti. Kohta tulee pahin kohta. Kohta tulee pahin kohta. Elikkä paha. Lähdetäänkö selkä edellä? Joo. Näin. Kelluuko hyvin? Menikö läpi? Isi heitän! Tot voit me. Läheltä otet! Päästä vähän ilmaa. Voitko varo kenkiä? Mä en halua. Heitä! Oliko kylmää vettä? Avaa pikkusen. Ei ollut kylmää, oli tosi kiva. Avaa vähän tuolla. Vähän meni harteista läpi. Ei paha.